No se on Tapio T tässä taas terve. Minä olen pikkusen väsynyt mies. Johtuen siitä, että mä oon tänään ajanut elämäni 10. brevetin. Kampiapinan kanssa vihdoin päästiin ajamaan se, mitä oli suunniteltu. Ideat vähän jalostuivat. Tämä videoklippi on otettu brevetin jälkeen matkalla kotiin. Mutta kelataan tästä semmonen toistakymmentä tuntia taaksepäin ja katsotaan, miten tämä koko hauskuutus oikein tapahtui. No se on sitten taas tietysti hyvää huomenta ja heipä hei ja tervetuloa Tapio T:n kyytiin vuoden 2022 ensimmäiselle 200 brevetille. Tarkkasilmäisimmät saattoi jo huomata, että onpas siinä Tapio T:llä hieman järeä peli 200 brevetille, joka oletettavasti ajetaan suurimmilta osin asfaltteja pitkin sisältäen toki muutaman soratieosuuden kyllä. Mutta miksi tänään ajan Focus Whistlerillä? No siinä on semmonen välillinen yhteys tuohon Kampiapina Fatbiken Tubeless-projektiin. Palataan nyt kuitenkin hieman ajassa taaksepäin. Tuossa marraskuun 2.1. tai jossakin niillä paikkein viime vuonna meidän piti Kampiapinan kanssa käydä ajamassa 200 brevetti, mutta siinä tuli vähän mutkia matkaan, jonka takia emme siinä kyseisenä päivänä 200 brevettiä ajanut, vaan tehtiin päiväretki, keitettiin kahvia, syötiin pannaan ja kuvattiin maisemia, nautittiin ulkoilmasta. No sitten sen jälkeen vielä kuitenkin mietittiin, että kyllä me se 200 brevetti ajetaan. Että sitä päivän varten varatut kortitkin on laukussa lojunut monta kuukautta tällä hetkellä täytettynä leimoja ja ajoa vaille valmiina. No sitten suunnitelmat alkoi pikkuhiljaa elämään. Kampiapina alkoi laittaa Fatbikea Tubelessiksi ja totesi pienten koettelemusten jälkeen, että tämä viritelmä toimii ja pitää ilmat sisällään. No mutta samalla me varmaan speksattiin 1 miljoona eri reittiä, että missä me tuleva 200 me ajetaan. Sitten Kampiapina sanoi, että olisi pikkusen kova joskus vetää 200 Fatbikella, 200 brevetti, mitenhän tuo kävisi? Mä sanoin, että no se ei autako kokeilla, että nyt vähän speksataan tämä maantiepyöräsuunnitelmamme uusiksi ja lähdetään ajamaan se väliin jäänyt 200 Fatbikella ja maastopyörällä. Ja sanotaanhan hei sananen tuosta päivän reitistä. Olen tällä hetkellä matkalla Tullin Puomiin tuonne Helsingin keskustaan, jossa meidän brevettimme lähtö ja maali sijaitsee siitä syystä, että meillä molemmilla tulee Espoosta ja Helsingistä semmonen about 10 kilometrin siirtymä kyseiseen paikkaan. Ja kun kyseessä on 247 huoltoasema, niin ei tarvi sillä ressata, että kerkiäkö leimalle ajoissa, kunhan siis aikarajassa pysytään. Eli Tullin Puomilla lähtö ja maali. Eka kontrolli on Siippoon Nesteellä. Toka kontrolli Hyvinkään ABC:llä. Ja kolmas kontrolli Mäntsälän Shellillä. Ja siitä sitten ajellaankin maaliin tonne Tullin Puomiin. Niinkö ei olisi hetkeäkään kulunut ja taas pyöräillä? Taas täällä. Kyllä. Miten se on sun päivä lähtenyt käyntiin? Heräämällä, syömällä ja samaten liikkeelle. Sama juttu. Siis voin rehellisesti sanoa, vähän jännitti. Mutta sitten kun puurot sai syötyä ja tekö pääsi matkaan, sitten helpotti. Mä sanoin, että kun vartti on ajettu, sitten alkaa tuntua silleen, että okei, tätä se on. Kyllä. On tässä jalat mukavasti lämpimänä, kun mäkin tähän kympin kotoa polokasin. Totta, sama itse asiassa. Kyllä. Ja kun mulla on korteissa speksit valmiina, niin meiltähän puuttuu vaan leimat ja... Leimat ja kokemusta vailla. Kyllä. Iloa ja rauhaa tähän päivään tien päälle. Ja tuskaa. Kyllä. Joka reissulla on aina tuskaa. Pieni tuska kuuluu niin konsepti. Kyllä.
Miten sä oot aina sanonut, että sen ei tarvitse olla kivaa ollakseen kivaa? Just näin. Se on ylihuomioon sitten, tuntuu taas. Kyllä. Ei, mutta mä oon sitäkin miettinyt, että 200. Se on brevettien lyhyimmästä päästä ja jokainen on randonneur, joka vetää 200-1200 tai sitten siitä pidemmälle, jos siltä tuntuu, mutta kuitenkin itelle, jos 200 alkaisi olemaan arkipäivä, että sen polkisi joka päivä, mä luulen, että tästä hommasta loppuisi hauska. Joo, ei tää ihan niinku... Kyllä tässä on muutama päivä valmistelua. Kyllä. 1 miljoona viestejä laitettu taas jälleen kerran. Reitti-variaatiota. Kyllä. Suunniteltu millä kalustolla lähdetään ja näillä tosiaan tänään mennään. Morjesta pöytään. Tänään ollaan liikkeellä jälleen kerran YouTuben rennoimman Morjes. henkilön kanssa, Tapio T. Ja mikäs meillä on tänään suunnitelma? 200 brevetti fatbikella ja maastopyörällä. Me ajateltu silleen helpomman kautta tehdä tätä, niin ajetaan 200 raskaalla kalustolla. Kyllä. Se on niinku risteilylaivalla lähti sit järvelle hauen pyyntiin kesäillassa auringonlaskuun. Ja leimat on kortissa, brevetti meininki aidosti ja ei se ole kuin ajamista voida valmis. Kyllä. 8.14 startti. Tervetuloa kyytiin. Nyt lähdetään. Ei voi lähteä, kun ei saa kato tietää. Niin, se on totta. Nyt mä sanoin, että nyt ollaan valmiita. Elikkä tosta vaan reitti. Ok, nyt jatskarit toimii. No niin, piippailee siihen malliin, että... Ei ole reitti. Niin, ei eksytä ennen vihditietä. Jotenkin sellainen hetki, jota olen odotellut. Harvoin pyöräilen lähellä Helsingin keskusta ja silloin kun pyöräilen, niin todellakin pyöräilen. Kalusto on sen mukainen. Eiköhän nyt liidetä täysiä. Päästään joskus kotiinkin. Mitä sitä jarruttelee? Joo, hyvin rullaa. Enduroa. Reittimestari eli minä olen huomioinut vähän heikosti nuo työmaapätkät ja me päästään täällä pienille kiertotöille. No mitä tuossa kylttejä kahteltiin, niin eihän nuo ole pahoja pätkiä. Tää ei oo siis oikeesti pitkä. No hyvä, sitten meillä on ihan oikeat pyörät. Me vaikka kannetaan nämä kevyessä kyklocrossi hengessä. Ajetaanko vai juostaako? Pitäisikö laittaa etujousto päälle? Tätä ei Pariisi saa usko ikinä. Ei vitsi. Joo. Ajattelen, joillakin on joku Brest Pariisi ja London Edinburgh London ja meillä on mitä on. Jos tässä ei kohta tupelle sit vuoda, se on ihme. Haluatko sä nyt vaihtaa se aku siihen GoProon? Nyt vois ottaa jo akupainon mistä. Ihanaa. Helppo. Joo. Pieni tämmönen lisäylläri. Kyllä. Onko hyvä? Järjestelmä seuraa ohjeistuksen mukaisesti banaanin. Kyllä. Se oli Kakolanmäen luonnonsuojelualue tuo äskeinen pätkä. Kakolanmäki. Kakolanmäki, joo. En tiedä minkä liemukkaan nimetty. Bon appetit. Siellä on taistelevat joutsenet tuolla pellolla. Semmonen mätke käyttää siellä höyhenet pöllyvää kohta. En oo ikinä nähnyt. Joutsenet on niin rauhallisia. Kyllä. Eeppisiä asioita tällaisena päivänä, kun
ollaan tämmöisellä kalustolla liikkeellä. Se on ehkä parempi, että ei mennä sotkemaan heidän gameihin, vaan annetaan heidän painia rauhassa. Syömme näitä pannaaneita. Omat painit. Kyllä. Sitä ei moni usko, mutta tässä menee KLV, eli kevyen liikenteen väylä, eli Kelvi. Ei edelleenkään muuten harmita kalustovalinta. Tällähän on komiaa pytinkiä. Hetkittäin kuuntelin, että tuleeko auto takkaa päin. Tää on kyllä ihmiset säikähtäneet. Joo. Jaa, tulihan sieltä autokin perästä. Sitäkö vetää näillä paksun renkaisilla, niin aina kuuntelee, että autoko siellä tulee, mutta se onkin kaverin pyörä. Täällä on joskus ollut. Everestausmuistot tuoreena mielessä. Monta kertaa? 110 kertaa mä takaisin nousta. Niin tämän puolen? Tämän puolen, joo. Okei. Ja tämä ei ole ihan niin jyrkkä, mitä tässä alussa on, että se vähän tasoittuu jossakin kohtaa. Joo, tässä on niinku tämmönen hyvin jyrkkä kohta, olikohan tää melkein 13% tai jotain. Joo. Mutta tää oli kyllä semmonen, että tavallaan sit kun väsytti, Joo. niin se paletti levisi taas kohta. Joo. Tämä on työläs nousu kyllä. Ja kyllä nyt vielä menee. Vähän näyttää niinkö tasoittais. Joo, tuo Ei se. Mutta en mä mikään semmonen ylämäkipyöräilijä itse oo. Niin, siis Että mä semmosen kykenisin. missä tarvittaisiin korkeat vatteja. Joo. Itellä ei. Se kuitenkin on enemmän semmonen kestävyys. Joo. Oliko se tässä? Tässä oli mäki, joo. Okei, ja se meni polkemalla ylös. Puhas suoritus. Mä sanon, nämä välitykset tekee paljon. Joo. Huhhuh. Mä aina käyn ympäri liikenneen. Oot sä reipas kaveri. Varmaan oli auto. Joo. No niin. Sitten mennään alas. Ihanaa. Kyllä rullaa hyvin. Maantiepyörä kuumottais. Maantiepyörä olisi selässä tällä hetkellä. Joo. Tähän astiset fiilikset tästä maastopyörästä täytyy sanoa, että hyvä semmonen all-terrain bike. ATB, jos näin lyhennettäisiin. Joo. Sulla on nopeat renkaat siinä, niin sillähän Niin. Mutta tämä on kyllä söpöyden huippu, tämä soittokello, kun siellä tommonen nalle on maskottina. eeppinen. Kaikki suunnitelmat, mitä Exceliin vedetty, Niin. voi vetää vessapöntistä alas. Niin. Oho. Ajankäytön ennätys tästä ääripäästä. Toivottavasti on vähän helpompaa tietä luvassa, että saadaan pidettyä vauhtia yllä, niin päästään joskus maaliin. Sattuuhan sitäkö väsyksissä reittiä piirtelin, niin ehkä puolivahingossa pätkä Vihdin tietäkin tälle reissulle.
Niin. Fatbike ei sovi Vihdintielle. Siellä on leimasimmekin valmiina. Kyllä on jo ihan Herroja odottamassa. toinen kaveri tuli se Kai täälläkin niin brevettikuskeja aikaisemmin on käynyt. Rupesin tosiaan miettimään, että tämä on ihan järkevä veto. Kato, tällä pullo täyteen ja tuosta sitten nestettä koneeseen. Nyt meille sitten tarjoilee komootti, jos näin sanotaan. Kyllä. Ja jäätä edessä. Jaha. No siitä on mennyt joku muu, pyörän jäljet siitä menee, kahto. Joo. Joku muukin ajanut fatbikella brevetin tästä. Vanha sanonta, että pyörän jäljet siitä menee, siksi menen minäkin. Joo. Maastopyörässä on hyvä pystyajoasento. Laajapinta-alaisilla flättipedaaleilla on hyvä nostaa seisomaan alamäisä. Vauhti kipuaa johonkin varmaan 40. Minähän kerään tässä tuulta niinkö purje, mutta kyllä siinä jalat virkoaa. Ja hanuri kiittää. Eihän Ralekkikaan kulje näin lujaa, nyt mennään jo 40. Se saattaa kyllä olla, että alamäellä on jotain osuutta asiaa. 40 taulussa ja Joo. Kyllä se notkahus tulee vielä. Uhotaan heittävämme pyörämme ojaa. se on se 160 kisa kohdalla. Se Joo. keräillään Kyllä. kuskeja. Tuli sen verran houkuttavan näköinen Rando Brevetti hotelli tähän, että Niin kutsuva. palvelut kaikilla herkuilla. Otatteko kypäräs pois päästä kun nukuttaa? Niin jo. Sitten kun ottais pipon pois, tulis kylmä. Hei, nythän tätä pitääkin haihuttaa turhat lämmöt pellolle. Siellä on vielä lunta kevyen liikenteen väylällä ihan mukavasti. Tuossa oli ihan huolella lumenpeitossa semmonen sanotaan 100 metriä, josta äsken jyräsimme läpi. Täällä on aina mukava tulla käymään. Tämä on semmonen hyvä fiiliksen pysäkki. Sieltä saa ruokaa. Ja tämä on aina auki. Semmonen jatkuva tervetuloa toivotus. 247. No niin. Sitten siihen vaan pyörät ja kaupassa käydään vuorotelle. Ja kortinleimaustekniikka on
vapaa. Bannaanitarra kuitti, allekirjoitus tai jopa leima. Kaikki käy. Kaikki käy. Kyllä. Eli tehokas tauko. Kyllä. Päivän pisin, mutta edelleen tehokas. Tämän takia on mukava ja kaverin kanssa brevettiä, kun voidaan rauhassa jättää kaikki kamat tähän kevätaurinkoon latautumaan ja mitä nyt tarvitseekaan tässä tämmöistä multimediavälineiden huoltoa tehdä. Ja pyörät voi rauhassa jättää siihen, kun minä jäin nyt ensimmäisen kauppareissun ajaksi tähän pitämään vahtia ja Jaakko jää tähän sitten fillarivahtiin siksi aikaa, kun minä hoidan tietyt muodollisuudet tähän korttiin. Ja käyn hakemassa mehua ja pähkinöitä ja suklaata ja jotakin paistopisteherkkua. Eteisessä oli nämä vesihana. Mä otin vessasta luomalle, että se oli kiva lämmin. Jaaha. Vuoron vaihto. Vuoron vai? Jos sinulla ei ole S-etukorttia, sinulla ei ole S-etukorttia. Sinulla ei ole S-etukorttia. Sinulla ei ole S-etukorttia. Nyt mä oon tehnyt se, mitä mä oon aina halunnut tehdä. Ottaa banaanin hintalapun brevettikortin leimaksi. Kuule siinä kommeilee. Tää on käyty Alepa-Peltokuumolan tiellä. Se sama. Se on oikein. Ihanaa. Sitten isomman tien laitaan. Nautimme valkoisesta viivasta. Tätä oikeastaan Mäntsälään asti. Mitä? Tätä Mäntsälään asti. Muistaakseni. Hetkeksi pysähdyttiin tien varteen tekniselle nestetauolle. Tieviittojen mukaan ollaan tultu Hyvinkäältä 14 kilometriä. Ja toinen samanmoinen siivu ja ehkä hieman päälle, niin ollaan Mäntsälässä. Tämä 25 laita, no onhan tämä vähän työlästä ajaa. Autoa suhahtaa koko ajan ohi, jos menee rekka, niin silloin pölisee. Ja toisaalta helppoa ajettavaa. Saa hyvin vähän semmoista aikareserviä napattua, kun tässä kuitenkin vauhti on jotain päälle 20 kilsaa tunnissa. Mikä on hyvä asia, tietysti. Ja kyllä se alkaa olemaan sillä lailla, että lähdetään Mäntsälää kohti. Shellille leimaa hakemaan ja vähän mehua ostelee ja vähän jalkoja leppuutteleen. Mä pyörät tähän riliin, niin mä voin ottaa sohvan. Niin joo, kyllä. Kuvauksellista. Minä poistun rumentamasta maisemaa. Vesi tai mehu huikan otan ensin. Oha, siinä merkintää kortissa jos monen näköistä. Kävi WC-sä, ostin vähän juotavia. Sitten tietysti vähän herkuteltavia ja lämmintä juomaa. Kampi apina meni käymään hoitamassa vastaavat hommat. Pikku tauko ja sitten pieni siivu ja tähän ollaan jo maalissa. Aatellaan. Ihanaa. Kehittelin tästä keltaisesta muovikassista itselle tämmöisen sääntöjen mukaisen heijastavan vaatteen tai liivin, jonka ACP-sääntökirja vaatii. Pääsin lähtöpaikalle asti ja tajusin, että ei hitse, että heijasti henkselit jäi kotiin, mutta eiköhän tämä tuossa illan hämärtyessä näy. Solomu vaan tuonne, niin ei lepata tuulessa. 17.18 näyttää kello siinä vaiheessa, kun tosiaan täältä Mäntsälän Shelliltä jatkamme matkaa maastopyörillä. Se oli kuulemma joku tuolla Twitterin ihmeellisessä maailmassa kirjoittanut, että ajattelin lähteä ajamaan 200 maastopyörällä, mutta eihän kukaan ole niin hullu. Ja sitten oli noita Jaakon postauksia seurailu, jossa tehdään nimenomaan tämä kyseinen tempaus. Mutta hei, eihän tämä vielä ole loppunut. Kotimatka edessä. Vitsi, mä tykkään tästä hihamerkistä. Tämä jää suomalaiseen revettihistoriahan tämä.
Mun sisäinen Seija Paasonen tulkitsee pilviä niin, että Koillinen kaakku lounaassa sataa. Siellä on pari tällaista satavaa pilveä. Minä veikkaan, että me pysytään kuivana. Tähän asti tää on ollut oikeesti ihan miellyttävää. On! Se sellainen pieni semmonen räntä luunaissa homma. 3 tuntia aikaa. Katsotaan mitä käy. Niin. Joo, Yleensä Haarajoelle tulee brevetöityä sitä yhtä toista tietä pitkin, joka lähti tuon äskeisen tien varrelta, mutta jotta saatiin tarpeeksi mittaa tälle reissulle, niin piirrettiin tämmönen pieni sakko tähän ja ajettiin tätä kautta, mikä ei yhtään haittaa. Hienoa tietä ajettavaksi. hyvän näköisiä paikkoja. On. Ei tarvitse kauas lähteä. Ei tarvitse alpeille lähteä. No ei. Meillä on täällä pienen metsäsaarekkeen suojassa semmonen mukava taktinen paussi menossa. Sitä voi vaikka katsella puun latvoja tässä jalkoja leppuutellessa. Aikareserviä on hyvin tallella, niin on aikaa somettaa. Mä en oo tähän Hero 4 kertaakaan tosiaan akkua vaihtanut. Aina mä oon tuossa tauoilla, kun on kontrollille pysähytty, niin siinä vähän lattailu. Ja vaikka tämä näyttää tyhjää, nytkin näyttää vain yhtä pykälää, niin todennäköisesti vielä saattaa maalissa toimia. Joo. Mutta saatamme tätä silti lattailla. Saa nähdä. Kyllä. No niin, olemme saapuneet järven päähän ja Haarajoki onkin ihan lähellä, josta sitten järvenpään keskustaa kohti suunnistellaan. Ihan täydellisesti sujunut päivä. Ja vielä semmonen reipas 40, että ollaan ottamassa loppuleimat tälle hyvin sujuneelle vuoden 22 sekalle revetille. No vaan nyt on eeppinen kaakaohetki. Se on aamulla laitettu laukkuihin. Heikkona hetkenä. Sitten se korkataan. Ei liian aikaisin. Sitten kun niinku maali on häämöttää, mutta Joo. vielä tarvitaan se viimeinen puristus. Kyllä. Silloin on kaakaoaika. Reilu 20. Sitten tämä homma on taputeltu. Ainakin hän on nauttinut kyydistä tänään. Perävalot päälle, jos tämä lähtee käyntiin. Yes. Toivotaan, että kestää Helsinkiin asti. Yes. Mä oon valmis. Lyödään tietä. No jos tarvitsee jotain ihan pikaista tehdä, niin siinä tapauksessa vielä pysähellään, mutta muuten kyllä tästä on semmonen varmaan vähän päälle 20 sinne Töölöön. Se on aika lailla yhdellä polkasulla. Se on vähän kuin viikonloppuaamuna kävin nautiskeleen
Joo. Samanlainen rykä. Ja nyt heti muuten huomaa, miten sokeri vaikuttaa. Huomaa, miten kylmä tuli. Kyllä, mutta se virkistää niinku sun avantouunit Ortliipin reppu selässä. Se on totta kyllä. Niin. 19 sanoo. Joo. No se on puolisen tuntia, koska siinä kuitenkin on varmaan yhdet liikennevalot vielä matkalla tai ehkä jopa kahdet. Kyllä me kereet. Ollaan tässä liidetty läpi öisen Länsi-Pakilan. Maunulaa kohti, siitä Metsälää ja siitä Pasilan kautta Töölöön. Ja tästä suoraan. Hurja loppukiilo täällä. Kyllä. Ja ainut tavoite saada semmonen leimakortti yhdeltä huoltoasemalta. Voi vitsi, brevetointi on ihana harrastus. Aikaraja on, se on viitteellinen, mutta oleellinen osa peliä. Varsinkin tässä kohtaa. Väsymys kaikkaa, kun sanotaan, että hei, mitali on siitä kiinni, että olet maalissa ajoissa. Ja ajattelin, mitaliin saa vielä itse ostaa. Siitä tien päältä päästään oikealle sitten. No niin, Maunula ohitettu ja tullaan tänne Metsälään. Emäntä soittelee varmaan puhelimeen, mutta sori vaimo, nyt ei oo aikaa vastata. Meillä on täällä niin tiukka meno. Eli Fat Bikella pystyy ajamaan brevetia ja suoriutumaan aikataulussa. Jopa etuajassa saa. Niin. Ja sitten tiukkaa aikaa, että mitäs kello näyttää. Mikä on illan tiukka. Yes. Me tehtiin tämä tänään. Tiukasti aikarajassa. Yes. Mitä kello sanoo? Kello on. No niin. Kello on 42. 42, no 2 minuuttia. Yes. Nyt soitetaan vaimolle. No niin, kotoa tuli vähän kärsimättömiä puheluita, jopa 2 kännykkään, yhteensä 3 puhelua. Siellä oli inhimilliset syyt. Lapset halusivat toivottaa hyvää yötä ja tietysti kysellä, että ootko päässyt brevetin läpi. Johon minä vastasin, että kyllä päästiin brevetti tiukasti. Oliko 2 vai 4 minuuttia? Kyllä se 2 minuuttia taisi olla. Joo. Virallinen. Tarkistuslaskenta vaaditaan vielä. Kyllä. No mutta sitä mä olin tuossa kuuntelevinani, että 21.42 sä sanoit ja mä muistan, että 44 oli se. Joo. Se. Eli lasketaan suoritukseen se 4 minuuttia tonttuilua tuon vahuun kanssa. Ei oteta reserviminuutteja käyttöön. Ei. Koska sääntöjä voi tulkita niin, että me lähdettiin tosta vasta 4.8 liikkeelle, mutta sääntöjä ei nyt tulkita. Tämä oli ihan loistava tämmönen pimeä ajoliivi, tämä Alepan gassi, ja se lähtee nyt roskapönttöön. Sanotaan nyt jotain viisasta tähän loppuun vielä, kun tämä GoPro-akku vetelee viimeisiänsä. Ei muuta kuin morjesta pöydästä. Enempää ei irto. Se on erittäin hyvin sanottu. Hyvä ystäväni, minä kiitän sinua tämän videon kahtelusta ja toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Ja takkuun varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana meidän viimeinkin toteutuneella brevetillä, uudet mittasuhteet saaneella aivan eeppisellä meikäläisen elämäni 10. virallisella brevetillä. Eli kiitos kun olit mukana ja heippa! Täällä huoltoasemalla oli todistettavasti aamulla leimasin. Tuossa lukee Shell tullinpuomi. Vähän tommosella haalealla punaisella värillä. Nyt sitten kun myyjä ei löytänyt leimasinta, niin hän reippaasti nappasi mustekynäjä meille siihen tommoseen ihan oman
spesiaalin leiman vetäsi. Ja otinhan mä vielä kuitin talteen tuota Hyvinkäältä ihan varste, kun sinä kerran banaanitarrakin. Ai vitsi, mä oon aina halunnut banaanitarran ottaa. Nuoli tossa. Joo, niin että varmasti ymmärrät, että se on tuossa. Niinkö? Ne on todistettu. Toi on muuten heillä, mä rupean jatkisemaan banaanikuitin. Joo, ihan loistavaa.